Tervetuloa Silmäaseman webinaariin ja aiheena meillä on silmäluomileikkaukset. Mun nimi on Anni Ihamäki ja mulla on täällä asiantuntijana silmätautien erikoislääkäri Piret Mettälä. Tervetuloa. Kiitos oikein paljon. Ihana kun olet täällä. Ja hei, meillä on toi chatti tuossa myöskin, eli jos sulla tulee kysymyksiä tähän aiheeseen liittyen, niin chatista voit kysellä ja meidän Silmäaseman asiantuntijat siellä vastaa. Ja sitten toki yleisellä tasolla, että sinne ei kannata mitään omia henkilökohtaisia tietoja tietenkään laittaa. Minkä takia silmäluomileikkauksia tehdään ja kenelle tällainen leikkaus sopii? No yleisesti ihmiset hakeutuu jollakin oireilla leikkaukseen ja ne oireet voi olla tosi vaihtelevia. Tavallisimmin kerrotaan, että luomet tuntuu raskailta ja painavilta ja tuntuu työläältä pitää silmiä auki. Ja jotta silmiä pystyisi paremmin pitää auki, niin refleksinomaisesti ikään kuin kohotetaan kulmakarvaa, otsaa ja pidetään ne jännityksessä. Siitä taas seuraa jännityspäänsärkyä, otsasärkyä, jopa niskahartiat voi jännittyä. Ja näiden oireiden takia hakeudutaan. Migreeni voi pahentua, ne kello on jo pohjimmiltaan migreeni. No sitten ihmiset myös ei omasta peilikuvasta ehkä niin pidä. Ne kertoo, että saattaa näyttää väsyneeltä, apealta. Joskus jopa ihan vihaiselta he kuvailee, että monenlaisia syitä, mutta yleisimmin se on sitä, että jotakin tuntuu inhottavalta ja pahimmillaan se kaventaa jopa näkökenttää niin, että se löyhä iho yläluomilta valuu silmien eteen niin paljon, että ei näe lukea, ei näe autolla ajaa kunnolla. Tämmöisillä oireilla yleensä tullaan. Niin toi päänsärky, en mä ollut sitä tullut ajatelleeksikaan, että se tietenkin, että jos koko aika joutuu niin kuin jännittämään, niin se on kyllä aika ikävä ja onko se mahdollista, että se kokonaan häviää sitten? No on, kyllä on ihan ihmiset sanonut, että ne, kello on pahat päänsäryt ollut, niin on jopa jäänyt ihan suoraan leikkauspöydälle. Uskomaton. Se on tosi ihanaa kyllä. Millaisia silmäluomileikkauksia voidaan tehdä? No yläluomileikkaus eli yläluomen löyhän ihon poisto on ehkä yleisin kasvoalueen leikkaus. Joo. Mutta silmialueelle voi tehdä myös alaluomileikkauksia, eli sielläkin voi olla löyhää ihoa ja rasvaa, joka pullottaa ja tekee alaluomipussia, että niitä voidaan korjata. Sitten luomet voi kääntyä virheellisesti, voi kääntyä sisäänpäin tai ulospäin. Silmialueella voi olla näppyjä, luomia, pahanlaatuisiakin kasvaimia, eli kaikenlaista, sit, mitä iholta voi löytää, niin voidaan leikata ja korjata. Mitä se alaluomileikkaus tarkoittaa? No alaluomissa herkästi on sitä pussitusta, mitä ihmiset kuvailee ja se on vähän löyhää ihoa ja rasvapullotusta molempia. Ja häviikö siitä, ihan kaverin voisi kysellä, että häviikö siitä myöskin tummat silmänaluset? No joo, saattaa hävitä sitäkin, kun se ehkä johtuu taas, että sieltä sisänurkasta pääsee vähän lommolle ja verisuonet kuultaa läpi. Ja se, jos sitä rasvaa sitten esimerkiksi tasoittaa vähän niin, että se ei pullotakaan yhdestä kohtaa, vaan saadaan tasaiseksi, niin oikeastaan silloin hävii osittain myös silmäpussitkin ja mustat silmänaluset tai tummat silmäalusetkin. Onko se myöskin semmoinen yhtä helppo leikkaus kuin toi yläluomileikkaus? No aika lailla joo. Se on ehkä vähän verekkäämpää, että vähän enemmän pitää mustelmiin varautua, mutta muuten niin suunnilleen samalla tavalla se tehdään. Miten sitten silmäluomileikkaukseen pääsee? No silmäasemalla voi ensiksi hakeutua, jos vähän on epävarma tai haluaa tulla alkuun keskustelemaan, niin ihan optikolle. On ihan ilmaiset optikon tämmöiset kartoitusajat ja sinne voi tulla juttelemaan. He kertoo vähän yleisesti ja kertoo vähän vaihtoehtoja, minne sitten voidaan hakeutua, mutta tarkasti sitten hakeudutaan ihan silmälääkärille, sen kirurgin vastaanotolle. On tämmöisiä esitutkimusaikoja ja siellä sitten katsotaan, että millaisesta leikkauksesta tämä asiakas hyötyisi ja millä tavalla se voidaan tehdä ja siinä sitten kuulee myös tarkan hinta-arvion, että se on tosi yksilöllistä, että osalla joutuu poistamaan rasvaa ja toisilla ei ja kiristää toisella tavalla kuin toiselta ja sitten se hiukan vaihtelee se hintakin siinä, niin, mutta käydään siinä sitten tarkasti läpi ja että tarviiko jotain lääkkeitä tauottaa ja niin poispäin, että se on tärkeä käynti sikäli, että saadaan sellainen kokonaisvaltainen suunnitelma tehtyä.
Saako silmäluomileikkauksista mitään Kela-korvausta? Se varmaan kiinnostaa monia tämä kysymys. No Kela-korvaus on asia, joka on poistunut itse asiassa Suomessa jo muutama vuosi takaperin kaikista leikkauksista, eli ei saa luomileikkauksesta Kela-korvausta. Mutta se, että onko se ALV-kelpoinen tai ei, niin se määrittyy sitten myöskin siellä leikkauskäynnillä tai leikkausarviokäynnillä. Kuinka pysyviä silmäluomileikkauksen tulokset sitten on? No totta kai halutaan ja pyritään siihen, ettei luomileikkausta nyt muutaman vuoden sisällä heti tehdä missään tapauksessa uudestaan. Eli lähdetään poistamaan sen verran ihoa, mitä pystyy. Mutta se täytyy pitää mielessä, että sieltä voi poistaa sen maksimimäärän, mutta ei yhtään sen enempää. Eli mitään muutama vuotta lisää me ei voida niin kuin saada silleen poistamalla pikkasen vielä, että sitten ei tarvitsisi heti tulla uudestaan, vaan tehdään se, mitä pystyy, mutta ajatuksena tietysti on se, että meidän geeniperimä vaikuttaa siihen, miten meidän iho löystyy uudestaan, se, miten me hoidetaan meidän ihoa, meidän silmän ympäryksiä, eli pidetäänkö se kosteena ja kimmoisana ja hyvinvoivana, niin vaikuttaa sitten siihen myöskin, että kuinka nopeasti se löystyy ja vaatiiko uusinta leikkausta. Se uusi leikkaus ei ole yhtään sen vaikeampaa kuin se ensimmäinenkään, varsinkaan yläluomien kohdalla, että onnistuu kyllä sekin, mutta ideana, että saadaan kyllä jonkin aikaisesti vaikutusta yhdelle. Mutta eli sit itse voi niinku vaikuttaa siihen hoitamalla? Kyllä, niinku kyllä myöskin. Joo. Se, että pitää koko kasvoalueen ja silmän pinnankin kunnosta, niin pitää myös luometkin hyvänä. Jääkö tuommoisesta silmäluomileikkauksesta sit arpia ja kuinka paljon tulee mustelmia? Sä mainitsitkin, että mustelmia tulee varmasti ja sen ymmärtääkin, mutta millä tavalla? Joo, silmän ympärysiho on tosi verekästä, eli siellä on vahva verenkierto. Se on toisaalta hyvä asia, koska se iho paranee tosi hyvin, arvet paranee tosi hyvin. Alkuun arvet on punertavia, mutta pikkuhiljaa kuukausien saatossa ne vaalenee ja ohenee tosi kivasti. Ja monella kun tapaa sitten vuoden parin päästä, niin ei meinaa koko arpia sieltä enää löytääkään. Toi on tosi otollinen alue sikäli leikata. Mutta mustelmaa tulee, sekin on tosi vaihtelevaa. Ihmiset, kellä on käytössä vertaohentavia lääkityksiä, voi olla jotain luontaistuotteita, niin ne voi altistua enemmän mustelmille. Kaiken kaikkiaan mustelmat, jos ne tulee, niin semmoisen viikon 2 maksimissaan on ne ja häviää sitten kyllä kokonaan. Ja että jos tulee, niin se ei yhtään niin kuin vaikeuta sitä paranemista sikäli tai ei tee lopputuloksesta huonompaa. Että ne on semmoinen vääjäämätön tilanne, mutta häviää kyllä sitten. Ja tämmöisessä esitutkimuksessa varmaan käydään läpi just, että mitä syö vaikka just luontaistuotteita tai muita, että selviää sitten, että vaikuttaako tai jotkut lääkitykset. Niin, että osaa vähän niin kuin itsekin sitten tiedostaa, että varautuu ehkä elämäntyön kannalta tai muuten, että mihin pystyy sitten osallistumaan ja menemään leikkauksen jälkeen, että tietää vähän. Kauan se kestää se toipuminen sitten leikkauksesta? No se riippuu vähän mitä toipumisella ajatellaan, että jos mietitään, että koska voi töitä tehdä, niin sekin riippuu työstä, että silmiä saa käyttää heti vaikka samana päivänä, eli tietokoneet saa katsoa, mutta totta kai... Sitten siis jotkut, niin kuin, mitä siihen tulee, jotkut teipit? Turvoksissa alkuun ja mustelmaiset jo heti ja semmoiset haavateipit siellä on, mutta kyllä silmät auki on ja omat lasit voi olla päässä ja aurinkolasit ulkona, että kyllä näkee. Mutta sitten esimerkiksi, jos on tosi likainen tai fyysisesti raskas työ, niin pari viikkoa jopa pitäisi pitää ne siistinä ja puhtaana ja vältellä sitä. Samoin kuin urheilua pitäisi vältellä pari viikkoa. Tuleeko niin kuin sairaslomaa? No sekin riippuu just tavallaan siitä työstä, että voidaan kirjoittaa, jos täytyy, kyllä. Mutta kuitenkin, että tuli saikkua tai ei, niin ei uintia ja ei saunomista ja ei jotain sellaista hikiliikuntaa. Kyllä. Joo, rauhallisesti voi kävellä ehkä. Rauhallisesti voi kävellä, kyllä. Eikö kävely ole aina kaikkein tilanteissa hyvä? On. Mitä hyötyjä silmäleikkauksesta sitten on? Sä kerroitkin jo tuossa vähän, että voi päänsäryt jäädä leikkauspöydälle ja näkee ehkä paremmin. Näkee paremmin ja ihmiset kokee, että enää ei tarvitse ajatella eikä keskittyä siihen silmien auki pitämiseen. Että sehän tarvitsisi ollakin sellainen luonnollinen asia, mitä me ei mietitä. Että jos siihen joutuu kiinnittää huomiota oikein, että nyt minä katson tai pidän auki, niin se ei ole kiva asia kellekään. Eli semmoinen asia helpottuu. Ja sitten sanotaan, että näyttää niin kuin virkeämmältä ja freessiltä ja jopa luonnolliselta ja sellaiselta kuin kuuluisi ollakin ikään kuin. Että sitä mä ehkä haen itse, kun mä leikkaan, että näyttäisi sellaiselta niin kuin pitäisikin olla alun perinkin. Että ikään kuin poistetaan vaan se sieltä
mikä on ylimääräiseksi tullut. Onko jotain riskejä silmäluomileikkauksissa? No kaikissa leikkauksissa ehkä se tavallisin riski on tulehdus, eli iho voi tulehtua, mutta niin kuin mä sanoin, niin siellä on hyvä verenkierto silmien ympärille, eli se hoitaa ja parantaa kaikkia arpia ja haavoja tosi hyvin, niin ääreistä harvoin nämä tulehtuu. Ja onko tätä ei missään nukutuksessa tietenkään varmaan tehdä, vaan ihan paikallispuudutustoimenpide kyllä, ja se on sitten kevyempi sydämelle ja kaikellekin, että pystytään tekemään se sillä lailla. Ja kauan se kestää se toimenpide? No semmoisen puolisen tuntia oikeastaan molempien silmien yhteis niin kuin leikkaamisaika. Sit siellä on vähän valmisteluja etukäteen ja jälkikäteen. Ja jos riskeistä vielä miettii, niin ehkä se, että hakeutuu sellaiselle lääkärille, joka tietää mitä tekee niin sanotusti. Eli suurin riski on se, että jos sieltä poistetaan liikaa ihoa, niin silmäluomesta tulee niin kireä, että se ei sulkeudu normaalisti. Että se on niin kuin auki koko ajan vähän? No pikkasen kyllä, että se jää nukkuessakin auki, että se on ehkä se ikävin asia, mutta että sitten jos käy sellaisessa paikassa, missä tiedetään, miten hoidetaan ja tehdään, niin kuten silmäasema. Niin, se pitäisi olla täysin niin kuin riskitöntä siinä mielessä. Mitäs jos sitten silmäleikkaus jännittää, niin onko mitään vinkkejä tai keinoja, että miten se jännityksen voisi lievetä? Ainakin tässä kun kerrot, niin se kuulostaa kyllä aika sutjakalta toimenpiteeltä. Niin, me ollaan ehkä totuttu siihen, että kun tullaan silmialueen toimenpiteeseen, että kaikkia jännittää, että se on hyvin herkkä niin kuin tavallaan paikka meidän kehossa, että osataan se ottaa tosi kivasti huomioon etukäteen ja sen leikkaustilanteessa. Ja myöskin semmoista pientä rentouttavaa lääkitystä tarjotaan lähes kaikille etukäteen, niin se keventää semmoista oloa ja mieltä ja on siinä mukavampi pötkötellä ja olla. Ja siinä pystyy jopa juttelemaan ja sekin rentouttaa monen mieltä, että voi vähän niitä näitä jutella samalla. Mutta pystytkö sä siis juttelemaan niitä? Kyllä, joo. Kun on kokenut leikkaamaan, niin varmaan pystyy. Niin, ja me monesti tehdään se siinä hoitajatiimin kanssa, että me jutellaankin vähän, mitä sitten maailman tilanteessa liikkuu mielessä, niin se rentouttaa monia ihmisiä, niin ei tule niin ajatelleeksi, mitä sitten tehdään juuri parhaillaan. Miten vielä, jos sanoisit vähän niin kuin yhteenvetona, että mitä pähkinänkuoressa silmäluomileikkaus? No mä sanoisin ehkä niin, että jos vähänkin on sellainen olo, että tekisi mieli tietää lisää tai että pitäisikö leikata, niin kannattaisi tulla kyllä käymään ja juttelemaan vähintäänkin. Niin se esitutkimus. Kyllä. Et moni sitten sanoo, että miksi ei ole tullut aikaisemmin. No just se on niin. ehkä se juttu. Ja Silmäaseman verkkosivuilta voit käydä varaamassa aikaa esitutkimukseen ja muutenkin käydä siellä tutustumassa vähän tarkemmin tähän aiheeseen. Kiitos Piret. Eipä mitään.